Tervetuloa VTST-hankkeen mukana Hollantiin. Meidän kohteena oli Bredassa pidettävä VP Gathering-tapahtuma, jossa virtuaalituotantojen kanssa toimivat alan ihmiset kokoontuu jakamaan tietoa, inspiroitumaan ja verkostoitumaan. Me lähdettiin päivää ennen tapahtumaan matkaan, eli huhtikuun 8. päivä, ja se koko päivä meni aika pitkälti lentokentällä juoksemiseen, mutta lopulta päästiin Hollantiin ja meidän hotelliin. Seuraavana päivänä me suunnattiin suoraan Bredan ammattikorkeakoululle, ja tunnelma oli heti alusta asti innostunut. Me ollaan täällä VP Gatheringissa, joka on siis tämän Bredan ammattikorkeakoulun järjestämä varmaankin niin kuin kaikkien eurooppalaisten virtuaalituotantoja tekevien koulutuslaitosten tämmöinen yhteen kerääntyminen. Me ollaan Educational Dayn ihan alussa, kello on 8:05, eli noin 10 minuutin päästä pitäisi alkaa eka puhuja. En tiedä kyllä missä, mutta jossain täällä. Kahvia varmaan jonkin ajan. Ai. Tuolla käytiin läpi tosi paljon tämän alan tavallaan ongelmia ja virtuaalituotantojen niin kuin haasteita ja hyviä puolia ja siitä, että mitä meidän Euroopassa pitää tulevaisuudessa selättää. Siis yhteistyötyö. Todella kiinnostavaa. Me ollaan lähinnä tavattu siis muita virtuaalituotantojen tekijöitä lähinnä Suomesta, mikä on mun mielestä tosi hauskaa. Hyviä puhujia, hyvät tunnelmat. Päivä jatkuu vielä monen esittelyn kanssa ja toivottavasti päästään näkemään toi itse studio käytössä. Mä en saa luketella kaletta. Oota hetki. Eikö nyt mä osaan? No niin, eli seuraavaksi näyttäisi olemaan, puhutaan Sonyn LED-seinistä. Meillä ei ole semmoista. Okei, nyt on toinen osio ohi. Siellä käytiin ekologisuuteen, niiden kestävyyteen, siihen minkälaiset ratkaisut toimii ja ei toimi. Sitten oli opiskelijapuheenvuoroja, mitä ne on tehnyt niiden opinnäytetöissä. Täällä panostetaan nimenomaan siihen opiskelijoiden annettaviin resursseihin tehdä, päästä kokemaan. Että oikeasti tuolla on puitteet antaa heille vapaat kädet, alkaa kokeilemaan, luomaan, testata, luoda kokonaisia elokuvamaailmoja. Tämä koko ympäristö tutkimuksineen ja opetusympäristöneen tukee opiskelijoiden kokeilua. Että ei ole kyse siitä, etteikö me Rovaniemellä osattaisi tehdä näitä juttuja, vaan kyse on just siitä, että täällä on tehty juttuja vähän kauemmin. Meilläkin vaan opiskelijat tekemään kaikenlaista ja lisää vaan uskalletaan tehdä, niin siistejä juttuja tulee. Nice. Tässä on siis semmonen softa ymmärtääkseni, että Kaos, tai Kaos Areena on se firma. Ja se ilmeisesti tarjoaa semmoista, että pystyisi helpommin tekemään virtuaalituotantoa, mikä on tosi jännää. Me ei olla kyllä valmiita luopumaan Unreal Enginestä, mutta katsotaan nyt mitä tästä tulee. This is how I spy. I know, it's so compact. Nää linnunlaulut. Tuon. Etenkin toi rakennusnosturi siinä vieressä jotenkin. Ihan niin kuin se olisi tehty Unrealille sinne joku purri. Päivä oli ennen kaikkea mielenkiintoinen, mutta myös pitkä. Ja väsyneenä mä aloin jossain kohtaa kuvaa enemmän maata kuin maisemia, niin päätettiin, että ehkä tää päivä oli tässä. Se voi olla ongelmallista. Jää. Ensimmäinen päivä, Educational Day, se on takana nyt erittäin niin kuin informaatiopaketoitu päivä. Nyt olemme korealaisessa ravintolassa ja syömme hieman bibimbapua. Yeah. Toinen päivä oli Industry Day, jolloin keskustelu oli kaikkia alan toimijoita koskevaa. Okei, toinen päivä on alkanut. Mulla on siis vahvasti kappelissa, mikä on opetuskäyttö. Tämä oli joskus Nunnaluosta, mutta tämä on niinku osa ammattikorkeakoulua. Ja nyt me ollaan täällä ja kohta me saadaan kuulla lisää puheenvuoroja. Meidän edessä on valtava LED-näyttö. Ei, ehkä joku näyttö. Ja sen takana valtavat urut.
Siellä oli huikea kattaus puheita, showcaseja ja keskusteluja, ja aiheet vaihteli kaikesta virtuaalituotantojen teknisistä ratkaisuista taiteellisiin kokeiluihin. Keskustelut pyöri virtuaalituotantojen vastuullisuuden, mahdollisuuksien, haasteiden ja tulevaisuuden kuvien välillä Euroopassa ja Hollywoodissa asti. Parasta oli ehkä se, että meidän keskustelut jatkui vielä kahvien äärellä niiden virallisten osioiden välissä ja oli vähintäänkin yhtä kiinnostavia. Lapissa ei ole ollut virtuaalituotantoihin liittyvää osaamista ennen tätä meidän VTST-hanketta, joten vertaisia ei ole ollut helppo tavoittaa. Tuntui ihan mahtavalta saada uusia kontakteja, kuulla niiden kokemuksia ja tarinoita virtuaalituotantojen ympäriltä ja saada vertaistukea ja saada muodostettua siten tiukempia suhteita alan osaajien välille. Meillä oli tosi hauskaa reissussa. Oli ihana kierrellä Bredan kaupungissa, vaikka se suuri osa ajasta menikin sit itse ohjelmaa seuratessa. Torstaina oli vielä pitkän päivän jälkeen erikseen iltaohjelmaa, jossa se pääasiallinen tarkoitus oli verkostoitua ja jutella muiden kanssa hyvien juomien kerran. Sieltä mä en jaksanut enää kuvata mitään. Se ei ole keskellä tietä. Parin päivän jälkeen fiilis oli samaan aikaan inspiroitunut, mutta myös aika väsynyt. Päät oli täynnä ideoita ja muistiinpanoja oli enemmän kuin mitä ikinä ehtii lukemaan. Ja perjantaina sitten matkattiin kotiin. Aika moni hankkeessa suunnitteilla ollut idea sai tapahtuman jälkeen ihan uuden suunnan. Kaiken kaikkiaan VP Gathering oli tosi ihana kokemus. Toivottavasti me päästään ensi vuonna uudestaan. Ja miten niin kuin... Oh my god, tää soi kirkonkellot. Eri maailma. No joo,